asennus, Eazy tubeless, microskin, Svalpe Pro-anit. Semmoset esivalmistelut olen tässä tehnyt, että olen ottanut nuo kumit tuolta nipusta ja laittanut ne toispuolisesti tälleen tähän vanteelle vähän oikeenemaan, että tuo piiti ei olisi niin kippurassa. Ja sitten sellaisen virheen jo tein, että tää olisi kannattanut tää venttiili varmaan laittaa niinku ekaksi ennen tätä kumia, mutta sen sai kuitenkin tosta sitten väännettyä sinne paikoille. Eli tän näköinen oli tää venttiili, mikä tuli mukana. Se on tommonen TT Swissin asymmetric tubeless valve. Ja aluksi ihmettelin sitä, että mikä helvetti toi asymmetric, niin se on ilmeisesti tämä. Tää osa tässä näkyy heti, että se on asymmetric, mutta minkä helvetin takia se oli ton muotoinen, niin sitten kun tarkemmin katsoin tota valven paikkaa tässä rimissä, niin se tosiaan on tommonen, että se ei ole tossa keskellä vaan se on tossa vähän niin kyljessä, ja sen takia tää tulee sitten tää helvetin rikka tälleen niinku se kuuluu tähän. Ja sen jälkeen sitten laitetaan tää kiristysrengas. Kuinka päin sitten toi kiilapuoli ylöspäin. No, se näyttää sen menevän sitten napakasti. Tälläkin puolella näyttää hyvältä. Tätä mä en vielä saanut selville, että onko tää joku asennusavustusosa vai mikä helvetin kappale se oli. Netistäkin löytyi huonosti opetusvideoita ton asian suhteen. Sitten, mikäli ymmärsin oikein, niin videota katselemalla, että tässä ei juuri muuta. So you've got your tire inflator or your track pump ready. The other thing you might want to do, and this helps sometimes if you've got a particularly sort of, tight valve, is you might want to actually undo the valve core. It will allow that air to go in a lot quicker. The other thing you can check as well while you're doing that is you can check that the valve core itself is tight. Sometimes this can be loose, and if it's loose, then that's going to leak a lot of air as well. So it's a real simple job to do that. All you need is one of these little tools here. Now, this is just like a little bit of plastic. Most of us have probably had these kicking about in the workshops, or you can just pop to the bike shop and you can pick these up for pennies really. So what you've got is your valve has a removable core. I'll show you on here. You'll see that the silver bit has actually got flat sides. So you can use this little D-shaped one here and undo that valve core. So then you've got basically a big tube, a big hole, so you can put a lot of air through there. And also while you're doing this, you can make sure it's tight. Sometimes if that's not tight, then obviously it will lose a lot of air through there. Probably the biggest reason why your tubeless setup doesn't work is that you haven't given it a chance to seat properly. So the bead itself really needs to be seated, and therefore it won't allow the air to escape. If it's not seated properly, then chances are it won't work. Also, your tyre is going to be a bit wonky and it's not going to work as it should do. So in order to be able to seat it properly, it's all about getting that pressure up and hearing that lovely pinging and popping, almost like the wheel itself is braking around you. The easiest way to make sure that your tyre seats properly is to use some form of lubrication on the tyre bead before you put it on, and that will allow it to slip nice and quickly and easily into place. You can use soapy water, just spread a little bit of soapy water around the bead itself, or a bit of sealant. Now if you use a little bit of sealant on there, so if you use a little brush and paint that sealant around the bead, Okei, ei ruveta tekemään sitä, mutta toi oli ihan hyvä tippi, että otetaan tää venttiili tästä pois, niin saadaan sysättyä sinne ilmaa tuolla pumpulla huikealla nopeudella. Sitä varten tää oli tää osa. Ja no joo, pitää tää video katsoa vielä, että pitikö se laittaa millä tavalla. Coats the sidewalls and prevents mud from sticking to it. Now I'm not saying you want to spray it all over the tread, that wouldn't be a great thing. And also, when you are spraying it on, if you want to use this approach, make sure you've taken off your disc rotors or protected your disc rotors, because the last thing you want to do is spray polish onto your discs. But when you do those things, that should help you, or help the tyre itself, to seat properly.
The other final thing to remember when you're trying to seat a tubeless setup is you're probably going to need to go over the pressure you would normally run those tyres at. So check the side of the tyre, check the wheel itself, so check the rim for what pressures they recommend, because you might need to go almost up to that sort of point before you finally get those pops. But if you use one of those lubrication methods, it should seat without needing to go up to those high pressures. If you do exceed those tyre pressures, then obviously you can damage not only the tyre, but you can damage your wheel itself. So make sure you use some form of lubrication, which will help you to seat the tyres koska at a muuten much se lower ei onnistu pressure. näppivoimilla sinne laittaa. Se ei tainnut nyt ihan olla tässä. And then the final thing, the final issue that can sometimes cause you problems with setting up your tubeless is to do with the sealant you're using. Not so much the type of sealant, but just how much you actually use. Now often, most sealants will recommend a certain amount depending on the size of the tyre and the size of the wheel you've got. What I recommend though is to go a little bit more than they say. Because what will often happen is if you're having trouble seating it, you're going to lose some anyway. And if you lose a bit of that sealant, you don't have enough in there for puncture protection. So in the long run, that's going to cause you a few issues. A few more grams of sealant at the start isn't going to cause you much of a problem. The other thing to think about as well is obviously the sealant needs to be able to coat the inside of the tyre. And it needs to coat the inside of the tyre from bead to bead. So take that into account when you're using your sealants. Some, if they're quite thick, you're probably going to need to go for more than they recommend. If it's quite a liquid one, a bit like this Joe stuff here, then you'll find that it will coat a lot more. But obviously, again, use a little bit more than they recommend. Some of the brands use a tyre applicator, so a sealant applicator that you can use by removing the valve core. You can use the hose, like on this orange seal here, and squeeze it in. But obviously, most of us will just pour some in before you actually end up putting that last bit of tyre on. Whatever you do, make sure you've got enough sealant in there. So if you find that you are leaking quite a bit through the valve, one of the things that you can do is when it's going, you can pour a little bit of sealant from the outside through the valve hole here, and then that should clog any little holes over time. So you can do that, even if it goes down, pump it back up again, that should clog everything there. Another thing to do with the inflation, one of the other things you need to check is that you've actually put the tyre bead either side of the valve. Now I know that sounds silly, I know that sounds like something you wouldn't do, but often I've had that where I've tried pumping things up, it won't pump, and you need to make sure that that valve is not in sight. So the tyre bead is either side of that. That will help you to pump that tyre up easily. Joo, meitä nyt on siilantin vielä laittanut tässä vaiheessa. Haluan vaan kokeilla tuon pelkkää nostoa, eikä pitäisi onnistua ilman tiivisteainetta. So once you put your sealant in, make sure it's all the way on, and we're ready to go. Before you do start inflating though, what you might want to do is just spin it round. So spin it round, make sure that sealant is coating all of the inside of that tyre. Pitäisikö tän olla helppoa? That will give you a good start. Sillä, että se ei ole tuolla keskusurassa koko matkalla. When we're happy, we've checked everything, then we can start. That's it popping into place. So there you have it. By going through this little checklist, you should find it a complete doddle to set up your tubeless wheel system. If you've got any other hints or tips that you like to use with setting up tubeless, please feel free to put them in the comments section below. And don't forget to subscribe if you want to keep on top of our latest releases. Kuinka tää on niin sairaan tiukka. No nyt se meni selvästi niinku likemmäs sitä mitä se pitäisi. No. Vittu mä pistän paskaksi nää vaatteet. Tubeless tyres are a really great thing to have on a mountain bike. They're a great upgrade to do. No. But there are plenty of things to consider when setting your bike up tubeless. So here is the GMBF Tech Guide, everything you need to know about tubeless mountain bike tyres. Mitä vittu? So
and there are various things No you're niin, going to need to se consider menisi. when setting your bike up tubeless. So let's start with the wheels. So firstly, you're going to need to decide what sort of rims you've got, or Okei, if you pistetään toi pois. Siellä se on. Ja tää on nyt. Tätä ei saanut laittaa liian tiukalle, mutta kuitenkin noin. Ja sitten toi venttiili on otettu pois. Ja sitten vaan kokeillaan pumpata sinne ilman. Tuleeko tää nyt? Pitääkö nyt laittaa tää puoli sitten? Ei sinne mene mitään. No joo, kyllä sinne yrittää mennä. Nyt se ainakin kyllä vuotaa aivan huhulta. No niin, nyt lähtee. Sitten pitäisi kuulua sellainen ääni, että aivan kuin rengas hajoaisi. Ei taida nousta. Mitäs aineita mulla? Ei täällä ole mitään painetta. Kyllä se vähän yrittää. Mä ilmeisesti saa sinne niinku tarpeeksi. Paaria näyttää. Onpa säärästyvää pumpata tälleen. Kyllä se yrittää. Kovasti se yrittää. Mutta ei se vielä... Ei se noussut ainakaan koko matkalla. Näytti, että se olisi noussut vähän niinku osittain. Osalta matkalta. Tää on vähän huono tää. Huono ehkä tää pumppu. Tää suukappale. Kokeillaan pysyisikö se omiin avuin siinä. Ei tästä tuu vittua. Joo, ei. Se nyt petti selvästi tämän takia. Mikähän tän sais? Tietysti alkaa tuntua siltä, että oli huono idea ottaa tää venttiili ehkä pois. Mä luulen, että tän avulla ton sais paremmin ehkä paremmin pysymään. Suukappale, en tiedä. En oikein ikinä ymmärtänyt tätä suukappaletta. Kokeillaan sitten nää. Voi olla, että se on muuten väärinpäin. No nyt tänne ei ehkä mene niin paljon. Eikö kyllä sinne menee. Se on siinä kahdessa paarissa. Joo. Täältä tulee kunnolla. Etenkin tästä kohti. Hei, mitä sinne jäi? Miksi mä oon kuullut semmoista ääntä, että se olisi noussut? Mä luulen, että tää on noussut, mutta se vaan nyt ei pidä. Se tuli niinku täältä tietystä kohti selvästi se ilma, kun tälleen liikutti kättä tossa kehällä. No vittu. No nyt siellä on kuitenkin selvästi jonkun verran painetta, joku yksi paari. Se siitä sitten vajuu, mutta sehän saattaa jopa olla. Se saattaa olla jopa noussut. Ei siitä mitään ääntä kuulu. Mä oon vähän pettynyt siihen, että olisin halunnut semmosen
kunnon räjähdyksen. Mut se on tainnut nousta. Joo, sit vaan niin sitä siilanttia pitää saada seuraavaksi sinne. Jep. Näin se nousi. Jep, elikkä nyt alkoi tuntua siltä, että eihän se mitään vielä ole noussut sinne se rengas tästä, kun raottaa hieman, niin näkee, että toi, mikä toi onkaan toi reuna vaijeri, niin sehän on tuolla pohjalla edelleen. En näkyykö kameralle asti, mutta ei se mitään vielä ole noussut, eikä sieltä sitä ääntäkään ole kuullut, niin kuin tässäkin sanotaan, että Retard seat and prevent migrating tape. Reinstall the valve port if necessary. Use a pump or air compressor to inflate to 70 to 80 psi. You may hear some popping as the bead seats on the... You may hear some popping. Elikkä lähdetään taas niin poistetaan tää venttiili ja lähdetään vaan sysäämään sinne sitä ilmaa. Nyt se lähti kaikki paineet. Niin, oli se, kato, se oli vähän ehkä joistain kohdista yrittänyt kiivetä sinne, mutta ei missään nimessä niinku koko matkalta. Kokeillaan nyt käyttää kuitenkin tätä harmaalta puolta tässä. Mulla oli äsken se virhe, että mä käytän väärää puolta. Nyt se menee siihen itse asiassa aika perkele hyvin. Sitten lähdetään. Noin, siltä se kohta poppaa. Noin, jumalista. Se oli se popping sound. Se on muuten hyvä nyt. Se on 2,5 baaria. Eihän se edes voida. Eihän tähän tarvii laittaa mitään siinä. Ei muuta kuin kovaa ajoa vaan. Kokeillaan vielä laittaa vähän painetta lisää. No niin, kyllä se sittenkin alkaa 3 baarin kohdalla heti tuolta niin jostain täältä tosta kohdasta. Sieltä tulee ihan kunnolla ilmaa. No mutta joo, se on huomisen hommia sitten laittaa litkua sinne. Mut hyvä, nyt se kuitenkin selvästi poppas. Ja se saatiin nauhallekin. Sen kunniaksi laitetaan Herttu Brooklynia. Noin.